Juhannusviikon räntäpäivä. Juhannusviikon aluksi satoi räntää. Maa valkeni, ihmiset hymyilivät. Bussipysäkillä hymyiltiin, työterveydessä ei jonotettu, vaan hymyiltiin koko joukolla. Epäuskoisina ikkunan takaiselle räntäpäivälle ei tämä Suomen sää jätä kuin ihmeteltävää. Säätilan takia hallituksenkin neuvottelut olivat kireitä. Tuore Stuppi oli juuri kastanut kenkänsä. Miten dynaaminen onkaan pohjoinen, tuuli siis. Se työnsi ongarrantaa tuuma tuumalta kohti kuivasmerta 2 sentin meressä valtava virtaus hiekkaa ja vettä, että silmissä vilisi, eikä saappassa tuntunut virran painetta, vaikka koko maisema ulisi, ruovikko kuhisi, vaikka näkymätön tukisti vedenpintaa, vaikka natura tuulessa roihusi, rantatyypit löi kättä. Maan vesi ja suolasaraa, kun saatte tästä lähin köyhän syömiseksi. Sillä suurta puutetta kansalaisille räntäsade juhannusviikolla ennustaa. Tai siis olisi ennen ennustanut, mutta kai nyt hyttyset hetkeksi pohjoinen karkottaa. Ei kesäkylmä jokaiseen hyttyseenkään pysty. Ei Stuppi. Ei räntäpäivän hallitukseen. Ilmastonmuutos puhaltelee kiihtyvästi pitkin maannousema rannikon matalikkoja, eikä lamallekaan loppua näy. Sitä se räntäpäivän hallitus ennustaa, kelaa. Ei ole muuta jumalaa kuin ihminen, joka pedolla ratsastaa.